keskiviikko iltoa tätä runnita ja tänne on lunta ruvennut tulemaan. Onhan tota muutama sentti tähän tullut. Paljonkohan tota olisi tullut, pari kolme? No en tiedä, kuiten niin. Ja koko ajan sattaa. Nyt en muuten tiedä miten tuon tuulo ottaa tuohon kameraan, se ottaa aika herkästi. Toivottavasti kuuluu. Tässä on nyt kotona noita ottanut puhtaas noita terassia ja takapihkoa vähän tästä ja alakkuja tota sitten tota ja etupihan takaisin sama homma. Sitten tullut aamulla tai en tiedä mihinkään aikaan käypi niin sitten aamulla ajia tuo naapuri nuo tiet aaki sillä lailla. Sieltä on vähän etupihko ottanut tämmöset tärkeimmät paikat puhtas tästä ja edustat. Näin ja tota mennäpäs tänne vähän suojaa, jos se paremmin kuuluu. Tosi herkästi ottaa tällä tuulen suoja. Ei sinne mitään. Yöllähän mulla on töihin lähtö tosi jo. Kello on nyt ottaa 8:30 illalla. Otin tuossa päivänokoset. Päivänokoset ihan sitä varten, että tosiaan jos 2 aikaan tullut lähtö, niin se kestää. Sitten se savottaa sinne aamu 10-11. Sitten pääsee kotiin taas nukkumaan. Ja mä huomenna pistelen sitä jossain vaiheessa videota tuossa kun herrelle ja touhuamma ja näin. Ja. Sittenhän minä mikäs päivä? Minä toisessa päivänä niin tuota töissä niin astuin naalulla. Sehän sujahti kun sulaa voi läpi jalasta. Tähän helinä kävi vaan. Just kun minä ajattelin, kun minä haluan nämä lämpösaappaat, että ei sillä tarvi, niin kyllä ne on vaan. Mutta ei mitään, kun minä sitten Instagramiin laitan kuvaa niin, sitä jalasta, niin tota, siellähän sama liike, eli kestotuote, niin heti otti yhteyttä ja laittavat ne turvakengät mulle. Sitten laittavat nuo housut, tämmöiset henkselimalliset talvihousut ja jotta hanskojakin ne aika laittaa. Nämä on aika huonoja kuntoja, nämä vitun korvasta ostettu, että tämmöisessä mennyt. Minä heti tulla töissä niin monipuolisia hommia, että niin kun sitä hanskosta näkyy, niin tästä voi pietellä, että sillä tehdään vähän sitä sun tätä, että ei ole pelkästään sitä harjailua. Katsotaanpa tuossakin kuin reikä. Mulla on tilaa semmoista alushanskat aina ollut. Niin monipuolisia, en rupea nyt tarkemmin erittelemään sillä, kun on sopinut, että niistä en nyt hirveästi puhu, mutta kuitenkin semmoista ruumiillista työtä tie siellä, että siinä on paikat koville ja siinä on työvuotetuskin koville. Ja. Mutta ei siinä mitään. Sieltä tullut sitten semmoset turvakengät, missä on alaisto. Se suoja ja kemikaalisuojat sun muut, niin tuota, eiköhän niillä sitten pärjää. Se kyllä kävi saatana, että se kävi kippet. Ja sittenhän mulla, minä kävin lääkärissä. En minä poissa ollut sen takia, kun minähän en ole poissa pikkuasioista, niin vaikka nyt jalka hellä ollutkin, niin töiden jälkeen kävin sitten niin lääkärissä, kun piti jääkkäkouristus käydä tarkastamassa. Niin mulla oli viimeisellä laitettu jääkkäkouristus vuonna 1992. No on se ehkä armeijassa laitettu, mutta se on se jääkkäkouristus, niin on ollut ainakin 90 vuotta vanha jo niin ylimmänne. Tai ei mulle 10 vuotta sitä ole laitettu. Niin sen kävi, että ei sitten mitään tule sen, kun naalan pele, kuten niin naalla astut, niin sitä voi tulla ihan mitä tahansa. Että semmosia kuulumisia. No kyllä se nyt on jalka parempi, että ensi alakupa seuraavana päivänä jo tuli linkuttamaan, että vähän niin kuin kolmella jalalla kuluki, mutta kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Joo. Mennäpäs tuonne sisälle. Kahtomaan. Mulla hiljaa. Tuossa mulla on tuo toinen työtakki. Tuossakin näkyy, niin on jirvoinut vähän likkaan. Tämäkin on hyvä työtakki. Mutta niin on tämäkin tosiaan niin tuolta IP-stä tosiaan tilasi. Katsottavasti tää.
peili. Ja kaatto, niin... Mulla oli tommoset pitkät alusasut vaan jalassa, kun minä tuossa töissä nyt. Tämmönen takki. Tässä tämä on ihan kuule talavitakki ja on lämmin. Mulla on hupparikki kyllä tuossa alla, mutta on... Tämä on paksu. Ja sitten hupuun tuohon on huppu ja kaikki. Nyt tämmönen työtakki, niin se oli IP:ssä vielä 20, oliko se 29,8 dollaria. Mutta ei ollut kallis. Ja hyvää laatu, voi hyvältä vaikuttaa, että ei mitään. Ei mitään, taskuja on ja kännykkätaskuja ja kaikkea. Tuota, tämä on vähän kirkkainen, se ei ole tuota, tuollaisia tummia väriä, että tämä on koko kentällä. Joo, sehän on torstai päivä. Ja... Kello on siinä 12 pintaa. Huomulla tuli 9 kotiin. Huomulla 3 tuntia nukkunut. Niin tuossa vähän aloitellaan jo pihassakin lumitöitä. Tuota, nämä nyt onnes on sitten naapurin aikunut raktorille. Tiet ja... Niin 9 tulin kotiin. 2 aikaan lähetti. Lumihommia. Talonmiehen pahin vihollinen. Lumi teki hyökkäyksen yöllä. Täytyi lähteä taistelemaan vastaan. Kyllä. Ei sinä mitte. Kyllähän sinä saa puukkia jonkun verran. Kolola, että... Ja tämähän ei nyt oo niinku... Jos vertoo tota... Silloin ensimmäisenä kertaa, kun oli sitä suvilla, sitä märkkiä lunta, niin tämä ei ole tämä lumi niin paha kyllä, että se on tuosta pakkaslunta. Niin ei ole niin paha työnnellä. Vittu, jos olisi tuota suvilunta, niin olisi nimittäin kiire viikolla, kun siinä pitää olla tiettyjä kohteita, niin ne pitää olla ennen 6, tai viimeistään 6 aikaa aamulla valmiita, kun niihin rupeaa porukka tulemaan jo silloin. Niin siinä saisi tyrkkiä. Semmoset kohteet oli eilenkin joku ensimmäisenä piti aakkoja. Tuta... Tää tyrkkiä sieltä ja... Näin pois pää. No minä tuossa... Tuolla... Villellä... Villekoneella jo harjoitellu. Jossain vaiheessa sitä päässä sitten ajamme koneetta ja... Tuota... Sillä lailla. Yleinen vähän niinku sitten. Kolahommistahan se pitää aloittaa. Itse asiassa kun Villellekin ajia, niin siinä joutuu silloinkin tyrkimään. Kun ei niinku kolamiehet tähän eritä joka paikka, niin Villen mukana on sitten oma kola ja sille joutuu jo ottaa paikkoja kanssa ottamaan. Joo, katsotaanpa siinä puupäivitys. Tuossa on... Ennen oli jääkappikatsas, nyt on puukatsas. Eikä tuossahan on... Minä sain lahjoituksena tuossa vähän... Lahjoituksena sain tuon verran puita. Nyt ja sittenhän mulle viikonloppuna tullu... Siinä on 2 riviä tuomusta. Niin viikonloppunahan mulle tullu tota... 3 heittokuutiota. Sitten mitä minä ostin itse. Ne tullu tuossa viikonlopun aikana. Kyllä sinä sitten on puuta, ne sop vielä tuohon. Tuossa on sekaapuuta mitä saa. Siinä on kaikkea, koivua, mäntyä, haappoa. Paljon on koivuakin tuossa sehassa. Niin tuota... Eiköhän sitä tosta pärjää. Pärjää tuossa ne. Pyssyy mökki, pirtti lämpimänä. Niin se voi ajat muuttuu, että... Ennen oli niitä... Kaappakassipäivityksiä, nyt on puupäivitys. Näin sinne mitään. Joo, hei postin tuossa. Postin kävin kipaasemassa. Tässä sitä ajellaan mökkitietä. Tuossa on sitten roska-asti. Sitten lähdetään tänne omalle mökkitielle. Tässä oli yöllä melko paljon lunta jo tässä tietä. Aamulla käynyt sitten raktorilla vetäisemässä. Tuosta kun katsotaan tuonne, niin
Tuolla sitä kuule suojassa ollut. Puitte ja kuusi äiteen suojassa. Tuossahan se muuta on, kato, pohjukka. Perkele kun en. Katsokkepa ihmiset tässä. Tässä on pohjukka. Tästähän se lähtee sitten se kappempi tuonne ja se menee sinne jokkeen. Olisikohan tuossa pohjukassa kaloja? Pitäisköhän tuossa kävi joskus pilkinä koettamassa saatana. Tuossahan se nyt kestää varmaan. Kyllä se tuossa kestää sen jää. Kestää se varmaan tässäkin kappemassa kohin. Sehän on se... Niin. Mieti, että iskukoukkujakin jos laittaisi hommia. Tahvoiko se sillä on talineissa? Siellä ne linnut syöpi hölle. Se tosiaan sitten niin posti on tuossa, missä on se kyläkauppa, niin siinä kun on se posti, niin siihen tullaan aina sitten paketit ja tuommoiset, niin sekin on hyvä, kun on posti siinä samassa. Se varmaan tänään tullut mulle, minä katsoin tuossa se lähetysseurannasta, niin 4 jälkeen tullut se. Että joskus viimeistään 4. Se pitäisi tulla tuohon postiin. Ainakin just kun IP:stä tuli se takki, niin se tuli tuohon työtakkiin. No on nimittäin hyvä takki, vittu, yllätyin kyllä ihan kun ei ollut kallis ja mitenkä lämmin, vittu, mulla ei tullut kuuma sinä eilen. Niin tosi hyvä takki. Ilto on vaan ja tuli tuossa vielä nukuttua pikkusen, niin en usko, että yö nyt on, nythän tuo on tassattu, että nyt ei lunta ole tullut, että en usko, että ensi yönä tullut. No mistä mä nuhta tietää äkkiä, kun se muuttuu se tilanne, yllättää aina. Takaan lämmössä tiellä, kun takaa tullut on lämpöjä. Tää on aikana, kun Rämeessuon Pertin kanssa oltiin puusavoutossa. Siinä vietettiin puuta ja auralla. Rämeessuon Pertti pisti gladan keolla aureja. Sillä vejettiin saatana koko kylä ja kartano. Koko kylä ja kartano. Lumait ja 2000 mottia tehtiin puita yhdessä illassa. Se oli Rämeessuon Pertti, se oli kova jätkä. Hei! Pamela, alas sieltä nyt! Alas! Alas! Alas sieltä saatana, sinne ei mennä. Tuossa on. Tuolla on teidän, tuossa suottaa. Sinne, menepä sinne. Noin. Koirat mennään aina tuonne eketty, kun aina joka sohvan valtavat, saatana. No niin. Brunollekin on tässä nyt uusi nimi tullut. Se on innostunut noita tuohia. Tuohia saatana levittelemme ja syömme, niin sehän on tuohimestari. Tuohimestari on nykyään Bruno. Niin. Tää ei siinä mitään, että se tämän kummosempaa. Kaffan keittoon ruveta tuossa ja... Kello on paljon kun se on. 6:50. Mitenkäs se Niilo... Niilolle terveys, jos Niilo kahtoo. Mitenkäs se Niilo sanoo sillä, että... Sitä kellon hommasta, kun se videolla näytti sitä kelloa, että... Kello on tämän verran nyt tässä nyt ja... Nyt kun tuo katottaa siellä video, niin se on sitten eri aika, että se ei ole... Eli kun katottaa siellä nyt siellä kotona sitä videota, niin se kello ei ole tämän verran silloin, kun se on nyt. En minä tiedä, joten niin se Niilo liitti sitä. Siinä on kohta siellä ja lämpenee ja hilipat suippa. Mutta nämä videot loppuu nyt tähän. Tämä video. Ei videot lopu kaikki, mutta niin kuin tämä video loppuu tähän. Elikkä niinku
tämä video, mitä te nyt katsotte, tämä video loppuu tähän, että niinku kaikki videot ei lopu. Niinku, että kaikki mitä minä teen niinku, muuten, niin, tai mitä nyt teen näitä videoita, niin ne ei niinku lopu. Mutta niinku tämä video loppuu. Mitä te just olette laittanut päälle, niin tämä. Näin. Ja se on näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.